bye bitch. Joko se on valmis? No kylläpä kesti. Siis mitä tää on? Miks tää roikkuu näin? Hyi, Richard. Listen, kysypä itseltäs. Joisko Paris Hilton näin rumaan drinkkiä? En usko. Aivan kauhean näköinen, niinku opettele laittaa ne. Joo, nyt voi poistua. Häivy. Hi girl! Te varmasti ihmettelette, että mikä toi oli tää äskeinen video. Eli Dressling Käsi and Direct niminen kauppa on lähettänyt mulle vaatteita, joista mä tein sit nyt 2 videota. Ja tää on ensimmäinen video ja tämä on CN Directiltä saatuja vaatteita. Tässä samassa paketissa on vielä 2 vaatetta, mitä mä en ottanut tohon videoon mukaan. Siitäkin syystä, että ne ei oikein sopinut mulle ja ne ei niinku... Ne ei vaan passannut. Ne oli vähän huonommasti tehtyjä, mutta mä näytän ne tässä teille. Eli ensimmäinen oli tämmönen, mä voin laittaa tän päälle oikeastaan, koska tää on helppo nyt lyödä tähän päälle vaan. Tää on tällä blazerijakku, tällai. Tää on kivan värinen ja muuten, mutta tää pönöttää hirveästi tästä. Niinku way too much. This is not how it's supposed to be. Niinku se ei näyttänyt kuvassa tältä. Tämä ei näytänyt hyvältä, sen takia en sisällyttänyt sitä tuohon. Sitten on yksi toinen vaate, mut sitä en nyt laita päälle, mut näytän sen teille tässä. Elikkä tällai mekko. Tosi kivan värinen. Tässä on tosi kiva kuvio. Tällä Extra Dior. Tää ei näytä todellakaan hyvältä päällä. Mulla on tän tapainen, lähes identtinen, semmonen musta harmaa. Ja se on tosi hyvä päällä, se on tosi hyvää materiaalia. Se on niinku kaikin puolin hyvä mekko. Mä luulin, että tää olisi samanlainen. Tää ei todellakaan oo. Tää ei oo niin hyvin ommeltu. Tää ei todellakaan näytä hyvältä mun päällä. Bye. Mut näin niinku conclusion tältä CN Directin paketilta. Tosi moni oli super hyviä, mä yllätyin. Ne istu päälle, mä osasin valkata aika hyvin ne koot, et ei ollut sellaista niinku liian isoa tai liian pientä. Noiskaan ei ollut ongelmana se, että ne olisi ollut liian isoja tai pieniä, ne ei vaan niinku... Mun mielestä ne oli vähän huonosti tehtyjä. Ja kaikki linkit löytyy tosta alhaalta. Mä laitan ne siihen. Pääsette kattoon, jos haluatte ostaa kenties näitä samoja vaatteita. Ja alhaalta löytyy myös linkki toiseen videoon, jossa mä esittelen Dresslingin vaatteita. Ja kerron niistä sitten vähän enemmän. Mä laitan vaikka tähän linkin, voitte mennä seuraavaan videoon, josta näette sitten Dresslingin ostokset. Dior. Paha drinkki, Richard. Hyi! Mut tää video oli nyt niinku lyhykäisyydessään tässä. Bye bitch! Yhenkin tytön kamera vaan ylivalotteli videoita. Niin sen verkkokalvot vaan ylivalotti ja räjähti. Aaaaaa! Aaaaaa!